Tervehdys arvoisat OAJin jäsenet. Olen Matti Helimo ja ehdolla OAJin tulevissa puheenjohtajavaaleissa. Olen valmistunut luokanopettajaksi vuonna 2002 ja liittynyt OAJin Soolin kautta jo vuonna 1998. Työuraa mulla on 15 vuotta luokanopettajana Kirkkoharjun koulussa Kangasalla. Tämän jälkeen päätoiminen Jukon pääluottamusmies olin neljä vuotta. Ja tällä hetkellä olen siivistyspalveluista vastaava apulaispuolustusmästari Tampereen kaupungilla. OAJin puheenjohtajan tehtävä on kansallisesti niin merkittävä, että en voinut olla hakematta mukaan, kun pyydettiin. Olen koostanut kotisivuilleni mielestäni kymmenen tärkeintä OAJin puheenjohtajan ominaisuutta ja sitä, miten puheenjohtajan tulisi toimia. Haluan nostaa muutaman erityisen tärkeän kohdan esiin. Ensimmäinen on jäsenten kuunteleminen. OAJin on kaikilla sen päätöksenteon tasoilla kuunneltava jäsenistöään, ja OAJin valtuusto on järjestön päätävä elin, joka linjaa viime kädessä demokraattisella päätöksenteolla, mihin suuntaan järjestöä luotsataan. Olen paras vaihtoehto OAJin puheenjohtajaksi, sillä katson minulla olevan se kokonaispaketti kunnossa, mitä OAJin puheenjohtajan merkittävältä tehtävältä vaaditaan. Tunnen kaikki OAJin edunvalvonnan tasot paikallistasolta, aluetasolle, valtakunnan tasolle sekä Jukoon, mutta myös työnantajapuolen kautta. Omaan laajat, ja hyvät yhteiskuntasuhteet. Olen tottunut esiintymään mediassa sekä tuomaan avauksia kasvatus-, koulutus-, tutkimus-, edunvalvonta- ja työmarkkina-asioissa. OIN puheenjohtajan on ensiarvoisen tärkeää osallistua yhteiskunnalliseen keskusteluun. Olen koostanut kotisivuilleni 50 kasvatuskoulutus tutkimus-, työmarkkina- ja edunvalvonta-aiheesta julkaistua artikkelijani. Toivottavasti ehdit käydä tutustumassa. Näet näin jo vuosikymmenen taakse ulottuvan pitkän linjani. OAJin puheenjohtajan tärkeä tehtävä on johtaa OAJin toimistoa. Toimiston työntekijöiden osaaminen on parhaalla mahdollisella tavalla saatava 120 000 jäsenen edunvalvonnan tueksi. Johdollani OAJ on neljän vuoden päästä jäsenistöään kuunteleva, dynaaminen, moderni edunvalvontajärjestö, jota kuunnellaan koulutuspoliittisessa keskustelussa laajasti.